Istut tai makaa mukavasti paikassa, jossa tunnet olosi turvalliseksi ja rauhalliseksi. Sulje silmäsi ja hengitä syvään sisään nenän kautta ja ulos suun kautta. Tunne, kuinka kehosi rauhoittuu jokaisen hengityksen myötä. Anna hengityksesi olla luonnollista ja rauhallista. Hengitys kulkee juuri niin kuin se nyt kulkee. Tunne, miten ilma virtaa sisään ja ulos kehostasi. Jokaisen uloshengityksen myötä kehosi rauhoittuu vieläkin enemmän. Keskity hetkeksi tähän päivään. Juuri tähän hetkeen. Tunnet itsesi juuri siinä. Tunnet ympäristön ympärilläsi. Ja olosi on jo mukavan rentoutunut. Tämä päivä on täynnä mahdollisuuksia. Voit tehdä tietoisia valintoja, jotka tukevat hyvinvointiasi. Toista nyt mielessäsi. Tänään en käytä. Tunne, kuinka nämä sanat juurtuvat syvälle mieleesi ja kehoosi. Tänään en käytä. Anna sanojen vahvistaa päätöstäsi ja tuoda sinulle rauhaa ja selkeyttä. Keskity siihen tunteeseen, joka syntyy, kun päätät olla käyttämättä tänään. Missä kohtaa kehoa tämä tunne tuntuu? Kun päätät olla käyttämättä juuri tänään, missä kohtaa kehoa tämä päätös tuntuu? Tämä tunne on voimakas tunne. Se tuo sinulle mielen rauhaa, terveyttä ja hyvinvointia. Tunnet, kuinka hallitset omaa elämää ja omia valintojasi. Kuvittele nyt, kuinka päiväsi etenee.
Voit nähdä itsesi tekemässä asioita, jotka tuovat sinulle iloa ja hyvää mieltä. Ajattele, kuinka paljon paremmin voit, kun olet selkeä ja vahva omissa valinnoissa. Toista mielessäsi vielä kerran. Tänään en käytä. Tunne, miten tämä päätös tekee sinut vahvemmaksi. Ja se antaa sinulle voimaa jatkaa eteenpäin. Tiedät, että jokainen päivä puhtaana on askel kohti parempaa ja terveempää elämää. Kun tunnet olevasi valmis, voit alkaa hitaasti liikutella sormia ja varpaita. Tunnet, kuinka tietoisuus palaa kehoosi ja ympäristöön. Hengitä syvään muutaman kerran. Ja kun tunnet olevasi valmis, voit avata silmäsi. Tunnet olosi rauhalliseksi ja päättäväiseksi.